No niin, noin rauhallista on lankalauantai-aamuna, kun iltanen pääsi haaremien keskelle. Se on nyt haaremien keskellä, ei ole tappelua tässä, kun Simo Kukko lähti eilen vähän autuammille pääsiäissaarille, niin Simo otti pomon paikan. No ei ole kukaan kyttömässä ja rouvat ihailee siinä punaparettia. Noin nätti punapar, sillä on nätti punaparetti. Näytäpä nyt, miten se on kallellaan päässä. Rouvat ihmettelee, että nyt on uusi isäntä tullut taloon. Ja kaikki on niin rauhallista, ei mitään. Siinä pylly pyllyä vasten. Mikko poikakin muista sitten olla Jokisen kaverini, Iltasen kaverini. Tuommoinen punaparetti sillä on lätsä vinossa Iltasella. Tähän koko mökki hiljeni, kun kaksi semmoinen harmaa kukko lähti kans eilen Simon mukaan. Tässä on nyt 7. 7 nyt on jäljellä. Kyllä sinä Iltasella on. Kyllä sulle hommia riittää siinä, kun on 5 rouvaa, jotka hoitelee. Niin. Hyvää lankalauanta, että sillä pikkusen ulkona on. Tarhassa on vähän pakkasta, niin olkaa vähän aikaa sisällä vielä. Että halipat suijaa. Noin. No että se on rauhallista tää elämä, kun ei ole ylimääräisiä kukkoja. Paitsi Mikko on, mutta Mikko on pikkupoika vielä se. Talipat suijaa.